Eli täällä kun ollaan meidän tiimipäivän viettämistä, Korpi Forest täällä tervehdys, niin on taas se aika kuukaudesta tai hetkestä, jolloin halutaan jakaa semmoinen niin kuin tärkeä osoitus. Eli me valitaan aina tämmöinen kuukauden ihminen. Ja tällä kertaa me ollaan niin kuin valittu kuukauden ihmiseksi Santtu. Ja se miksi niin kuin, eli toukokuun ihminen, ja se miksi sen takia niin on ollut niin kuin, tosi hienoa niin kuin tutustua suhun ja huomata, mä oon aina puhunut silleen, niin kuin, että meissä jokaisessa on niin kuin timantti, jota tarvii, niin kuin, joka hiou, että kun me annetaan sen niin kuin hioutua, tai sanotaan siis, eli sanotaan näin, eli meillä jokainen, Jep. Leikataan kohta. Ei me leikata silti näitä, koska me ollaan one-shot-timereita. Mm. Niin eli jokaisessa meissä asuu timantti. Ja kun me annetaan sen niin kun, tavallaan niin kun kasvaa ja versoa, niin se hioutuu. Ja mun mielestä on ollut äärimmäisen siistiä ja makeet nähdä, että mehän tiedettiin sieltä niin kun Capstonesta. Ja tää on taas mun henkilökohtainen kokemus, mutta mulle sä jäit vähän niin kuin sinne taka-alalle, sä oot vähän hiljempiä tälleen näin, mutta et on ollut äärimmäisen makeet nähdä, miten sä oot ottanut sitä semmoista niin kuin vastuuta ja roolia niin kuin tässä meidän kesätiimissä, kuinka sä oot tuonut itsesi esille ja tuonut niin kuin niitä meidän arvoja. Puhunut itsestäni, itsestäsi ja niin kuin asioista, tuonut oivalluksia, miten sä oot ottanut muuta porukkaa mukaan, niin se on ollut niin kuin todella hienoa. Ja sen takia sä saat tämmöisen plakaatin, nämä plakaatit on nykyään niin kuin köyhällä startupilla pelkkiä printattuja, mutta kuitenkin. Eli tämmöisen saat tehdä sille mitä haluat. Kiitos, olen hyvin otettu tästä kunniasta. Joo. Se on ollut ilo ollut ehdottomasti meidän puolella. Mm. Ja on ollut makeeta tehdä duunia taas sitten. On muuta sanaa. Joo. Kiva. Ja vielä semmonen lisäksi tähän näin, että eihän me aina päästä pelkästään niinku plakaatilla. Kyllähän mä taisin sanoa meidän piiloarvoista, niin tarjotaan yksi pullo niin kuin makiata. Kiitos. Mm. Oli se oikea palkinto. Kyllä. Tämä on sen verran pieni, että sitä ei kuulu jakaa nyt. Se pitää juoda yksin kotona. Tänä iltana. Ei kuulu tänä iltana jakaa. Joo. Mutta iso kaunis kiitos Santtu, että olet mukana. On ollut tosi hieno. Kiitos teille, että olette ottanut mukaan ja päässyt tekemään hommia. Joo. Siisti homma. Oh. Kaikin puolin. Hei, Korpi Forest kiittää ehdottomasti Santtuun. Korpi Forest kiittää sua ja Korpi Forest kiittää koko tiimi. Jep.